Sega. Joo. Sega. Joo, eli tota Lappeenrannan Hoppitista löytyy tämmöstä Sonic the Hedgehog Speed. Joo. Gotta go fast. Ja tota, tämä antaa nyt sitten sitä speediä. Joo. Ja tää on itse asiassa sama kuin se Pac-Man-juomakin. Mm. Epäilen. Ja katsotaan, tää oli se sama valmistaja, se Boston America. Joo. Joo. Siinä se on bostonamerica.com. Joo. Ja avataan ja maistetaan ja... Täällä oli tämmönen bonus. Fruit. Eli tota, otetaan tää nyt tähän samalla. Mä epäilys on, että nämä on kaikki samanmakuisia. Mm. Katsotaan, onko ne samanmakuisia. Joo. Okei, avataan ja maistetaan. Ja tosiaan... Juu, tämäkin oli ihan sitä samaa... Samaa kamaa. Mutta tölkin takia ostin. Avaa tuo toinen sillä välin. Maistelee heti perään. Onko tämä tehty munamiehestä? Aika se sama on. Joo, ihan saman väristäkin. Eli tota, tässä on se sama tuota semmonen perakkamainen maku. Mm. Joo, vähän on semmonen vitamiiniporetabletti maku. Taas mennä se toinen pakkan telkki tonne pullonkierrätykseen, mutta pitääkö nää säästää? Ei, me nyt aletaan tässä vaiheessa tölkkejä säästelee. Niitä olisi pitänyt aloittaa jo silloin aikoja niin. Sitten. Olemme muutamia semmoisia saksalaisia energiajuomatestajia seurannut, millä on itse asiassa sillä jollakin taitaa olla jo kolmas huone menossa täynnä tölkkejä. Todin! Joo, on semmoinen tölkkikokoelma. Ei, jos ei nyt aleta siihen. Mieti sitä imelää hajua, mikä siellä... Ehkä ne huutuu. Mietin vaan näitä. Joo. Hassut tölkit. Joo. Ja kommentteihin saa laittaa, että mitä mieltä tulevasta Sonic-leffasta, joka meni nyt vissiin vähän uusiksi. Joo. No pisteitä. Mitä me annettiin? Mitä niin? Toi? Mitä me annettiin? Tää on se ihan se sama, joo. Jotain kautta 5. 3/5 mä taisin antaa. Joo, niin se taitaa olla. Noniin, nyt juodaan nää sitten tästä. Yes. Moi moi! Moi moi!